Päivää, mikäs teillä on hätänä? No meidän Virholla on ollut jo pitkittynyttä yskää tässä näin ja mullakin on ollut päänsärkyä. Istupa alas, niin katsotaan. Kuunnellapa ensin vähän keuhkoja. Hengitäpä oikein syvään. No, kyllä sieltä kuuluu rahinaa selkeästi. Vasti katsotaanpa sinne kurkkuun vielä sitten. Ja avaatko suun oikein isolle ja sano aa. Onpa punainen kyllä juu tuo kurkkukin sitten. Ei mulla kasvaa noita kellarissa. Nyt kyllä vaikuttaa pahasti siltä, että teillä on homeesta johtuvia terveysongelmia. Niitä ovat muun muassa kurkun karheus, pitkittynyt yskä, hengitysoireet, päänsärky, nivelsärky, huimaus ja nuha. Kyllä teidän pitäisi nyt ensi tilassa hankkiutua sitä homeesta eroon, mutta kirjoitan teille tässä kuitenkin resepti. A-kumppanit, kuinka voin auttaa? Nyt olisi tarvetta teille. Luulenpa, että meillä on kotona homeongelma. Selvä homma, apua on tulossa. Kiitoksia. Kuulemiin. A-kumppanit, terve. Tervetuloa Kiitos. peremmalle. Mennään tuosta alaspäin kellariin. Teillä on rouva Tuuriin vahinko ei ollut edennyt syvälle rakenteisiin. Saamme korjattua tilanteen kädenkäänteessä. Okei, no miten sitä sitten edetään? Eli tämän mittauksen jälkeen nyt seuraavaksi tehdään osastointi tähän alueelle, ettei pöly leviä muualle huoneistoon. Sen jälkeen tehdään tarvittavat purkutyöt vahinkoalueelle. Desifioidaan vahinkoalue. Sen jälkeen kuivataan kastuneet rakenteet vahinkoalueelta. Ja tämän jälkeen tehdään uudelleen kunnostus vahinkoa edeltäneelle tasolle, ellei paremmallekin. Ja sen jälkeen siivotaan kaikki sotut. Okei, kuulostaa hyvältä. Hyvä. Virsi meistä kuvan. Tossa oot sä ja tossa on mä. Makea kuva. Kiitos.